Niille, jotka haluaa lisätietoja, suosittelen, että ja joilla on käytettävissä internetyhteys, niin menemällä sellaisen kotisivulle kuin IRTV, siis IRRTV, kun sen laittaa Googleen tämän IRTV, niin siitä aukenee sitten heidän kotisivussa, niin siinä on sellainen logo kuin YouTube. YouTube, klikkaa vaan sitä YouTubea, niin sieltä tulee sitten esiin ohjelmia. Mä olen tehnyt sinne 12 semmoista puolen tunnin ohjelmaa. Kuudessa ohjelmassa mä käyn läpi näitä todistusasioita. Ja sitten on 6 ohjelmaa, missä mä erään ateistin kanssa väittelen tai keskustelen näistä asioista. Professori Anto Leipola, joka on tehnyt Suomessa kaikki nämä biologian oppikirjat koululapsille, niin hänen kanssaan niin väännetään pikkasen kättä hyvin herrasmiesmäisesti, mutta ei lujaa. Koska Anto Leipola on herrasmies ja mäkin pyrin sitä olemaan. Mutta keskustellaan näistä ja kuulijat sitten tekee omat johtopäätöksensä. Mutta IRTVstä tosiaan löytyy sieltä. Ne voi katsoa kaikki netin kautta. Sitten on tämmöinen TV7, joka on erittäin hieno ja siunattu televisiokanava, niin siellä tulee nyt koko vuoden maanantaisin kello 21.40 tämmöinen sarja luomisen puolesta, jota on ollut tekemässä dosentti Lennart Saari, kirurgi Mikko Tuuliranta ja allekirjoittanut, että joka viikon maanantaina kello 21.40 TV7:stä koko vuoden tulee näitä jaksoja 5-minuuttisia, jossa me puolustamme Raamatun oikeellisuutta ja luomista. Tämä tiedoksi. Ja lisää varmaan tehdään. Se on suuri siunaus, että Suomessa on nyt 2 kristillistä TV-kanavaa oikeastaan, jos IRTV saa luvan, se nähdään. Ja sitten on kristillinen radiokanava. Ja tämä on todella suuri siunaus. Eilen tapasin erään henkilön, poliitikon, Helsingin kaupungin 200-vuotisjuhlissa, josta en olisi ikinä uskonut, että hänellä ei mitään kristillisiä ajatuksia olevankaan, niin hän sanoi, että on niin kiva aina välillä katsoa sitä TV7, niin tulee niin hyvä olla. Että ei me niin kuin tiedetäkään, mitä kaikkea nämä netit ja kanavat saa aikaan, ja kaikkihan ei syystä tai toisesta lähde seurakuntien kokouksiin, mutta nämä audiovisuaaliset välineet on kyllä loistavia, että niillä voidaan tavoittaa paljon, paljon ihmisiä. Tämä on sellainen alue, mistä mä tykkään hirveästi, koska niin kuin kaikki pikkupojat, niin minäkin rakastan dinosauruksia. Dinosaurukset on tärkeitä. Mä olen sanonut, että dinosaurukset on niin kuin parhaita evankelioin niin esiin tuomisvälineitä, mitä voi suurin piirtein olla, koska kaikki on niistä kiinnostuneita ja kaikki haluaa tietää dinosauruksista monia asioita. Raamattuhan kertoo dinosauruksista noin muistaakseni 35 kertaa. Siinä ei tosin käytetä sanaa dinosaurus, koska dinosaurus-sana keksittiin vasta vähän runsas 100 vuotta sitten, mutta siellä puhutaan lohikäärmeistä ja lentävistä käärmeistä ja käärmeistä meressä ja tällaisista asioista, mutta ne on viitteitä dinosaurusten suuntaan. Tämä on hyvin, hyvin jännittävä kapitteli, koska monet on luopunut uskosta dinosaurusten takia, mutta mun mielestä nyt dinosaurukset tuo porukkaa takaisin uskoon, kun osataan tämä asia ymmärtää nykytutkimusten perusteella. Mä olen kirjoittanut tästä joitakin vuosia sitten sen kirjan kuin Dinosaurusten arvoitus ja Raamattu. Sitä on tuolla kirjapöydällä jokunen kappale myytävänä. Tämä on sellainen kirja, jota mä pidin silleen tärkeänä, että tämä dinosaurusasia on kompastuskivi, mutta se kääntyykin evankeliumin voitoksi, kun siihen paneudutaan. Tässä kirjassa on myös käsitelty tätä vedenpaisumusasiaa. Tässä on kuvattu maailmaa ennen vedenpaisumusta, eli minkälainen maailma oli ennen vedenpaisumusta, niin se on hyvin jännittävä asia myöskin. Raamattu puhuu siis lohikäärmeistä, lentävistä käärmeistä, behemotista, leviathanista. Mielenkiintoista on, että Raamatun ulkopuoliset lähteet, jotka on muinaisia kirjoittajia, niin myös kertovat esimerkiksi Egyptin lentävistä käärmeistä, eli lentoliiskoista.
Eräs merkittävimmistä fossiilien asiantuntijoista, edesmennyt Harvardin yliopiston professori Stephen Jay Gould, totesi, että Jobin kirjan kuvaus Behemotista on kuvaus dinosauruksesta, eli Job 40:10-19. Jobin kirjahan on ilmeisesti Raamatun vanhin kirja, ja niin kuin äsken totesimme, niin siinä kuvataan mielestäni näitä luola-ihmisiä, kurjia oloja, vedenpaisumuksen ja sen jälkikatastrofien jälkeen, ja myös siinä kerrotaan dinosauruksista. Job 40. Jobin kirja on siinä mielessä hyvin antoisa, että Raamatun kirjoista Jobin kirja on se, missä on pisin sitaatti suoraa puhetta Jumalalta. Se on hyvin tärkeä kirja, tuo Jobin kirja. Jobhan kärsi sairauksista ja hänen uskoaan koeteltiin ja hänen kaverinsa Jobin ystävät kolme tuli lohduttamaan häntä ja ne lohdutukset ei oikein auttanut ja sitten Jumala otti sitten puheenvuoron ja sanoi, että missä olit sinä silloin, kun minä maan perustin, että sanon näistä asioista, jos sun ymmärrykseni riittää. Jumala viittasi siihen, että hänen luomistyöhönsä, ja hän kuvaa siinä pitkään tätä luomistyön ihmeellisyyttä, että Jumala ei rupea siinä selittelemään niitä Jobin kärsimyksiä sen kummemmin, vaan Jumala ottaa pitkän puheenvuoron, pisimmän puheenvuoronsa Raamatussa suoraan Jumalan puhetta, ja kertoo, kuinka ihmeellinen tämä luomistyö on. Siinä tulee myös esiin Behemot, eli Behemothan tarkoittaa suomennettuna valtavan suuri eläin. Katso Behemotia, jonka minä loin niin kuin sinutkin, siis katso Behemotia, Jumalan luomistöiden esikoinen. Siinä sanotaan Behemotista, eli valtavan suuresta eläimestä, muun muassa seuraavia yksityiskohtia, että luut olivat kuin vaskiputket ja häntä oli kuin seetripuu. Ja eräs hyvin mielenkiintoinen detalji, mistä johtuen tämä maailman johtava fossiilien asiantuntija Stephen Jay Gould sanoi, että tämä on dinosauruksen kuvaus, tämä Jobin kirjan Behemotin kuvaus. Siinä puhutaan lujiksi punotuista reisijänteistä. Eli Behemotilla Raamatun mukaan on reisijänteet, jotka on punotut, ne on niin kuin pullapitkot ne jänteet. Ja ainoa eläin, jolla on tämmöiset punotut pullapitkomaiset jänteet, on todellakin dinosaurus, eli tämä on kuvaus dinosauruksesta. No Gould, joka on edesmennyt, hän oli vakaumukseltaan marxilainen ateisti, siis ei ollut mikään saarnamies, vaan marxilainen ateisti, joka sanoi, että Jobin kirjan kuvaus Behemotista on kuvaus dinosauruksesta, niin hän sanoi näin, että joo, nämä muinaiset israelilaiset oli löytänyt näitä dinosaurusten fossiileja, ja ne oli huomannut, että niissä fossiileissa on tämmöisiä pullatukkomaisia jänteitä, ja sen takia ne oli sanonut, että tämä on niin kuin dinosaurus. Mutta eihän Raamattu niin sano, että ei Raamatussa niin lue, että katso näitä ihmeellisiä dinosauruksen fossiileja, vaan siinä sanotaan, että katso Behemotia, jonka häntä on kuin setripuu. Ja sitten nämä meidän viisaat kirjanoppineet ja ylipapit ja muut Raamatun kirjailijat on kirjoittanut sinne Raamattu, että tämä Behemotti tarkoittaa virtahepoa, mutta ei ole varmaan koskaan nähnyt virtahepoa livenä, koska virtahevon häntähän on niinku tommonen noin, ei se ole mikään setripuu. Mä olin Afrikassa vuonna 1980 Mikumin luonnonpuistossa ja siellä oli virtahepoja. Ja siellä Mikumin luonnonpuistossa sanottiin, että jyrkästi terotettiin, että täältä ei sitten autosta saa poistua, että se on hengenvaarallista, ette poistu autosta. No, nuorena poikana mä olin tietysti tähän yltiöpäinen hölmö ja mä näin, että tuolla on virtahepoja, niin hyökättiin autosta ja juostiin sinne katselemaan niitä virtahepoja ja oli kiva katsoa. Mä en tosin silloin tiennyt vielä, että jos virtahepo suuttuu, niin se voi haukata sut kahtiin ja tappaa sut. Ne on hirvittävä kita niillä. No ei sinne mitään, sitten katseltiin virtahepoja ja sitten tultiin takaisin autolle ja ajettiin vähän matkaa. Sitten tultiin takaisin, niin huomattiin, että siinä auton ja virtahepojen välillä siellä pusikossa oli 6 leijonaa, mutta niillä ei ollut ilmeisesti nälkä. Silloin mä ymmärsin, että miksi sanoit, että täällä ei saa autosta poistua. Ja tämmöistä, mutta tulipa nähty tämä virtahevon häntä, että se on tämmöinen eikä mikään seetripuu. Eli Jobin kirjan kuvaus Behemotista on kuvaus dinosauruksesta. Ja kuka näin sanoo? Näin sanoo marxilainen ateisti. Paras asiantuntija tällä alueella Harvardin yliopistosta, paleontologian professori Stephen Jay Gould.
Stephen Jay Gould oli vakaumukseltaan marxilainen ateisti. Juutalainen mies, muuten tosi viksu. Viksu mies, mutta ikävä kyllä marxilainen ateisti. Dinosauruksen kuvauksiahan on Raamatun ohella kaikilla kansoilla patsaita, kuvia on tällaisista, niihin on usein laitettu tällaiset siivet ja siinä on niinku tää lentoliskon ja dinosauruksen molemmat elementit näkyvissä. Paras tällainen on Tanskassa. Mulla on paljon kuvia näistä erilaisista patsaista ja dinosaurusmaalauksista, mitä on keskiajalla tehty. Eli ei savua ilman tulta. Kaikilla kansoilla on kertomuksia dinosauruksista ja ne on aika yhtä pitäviä. Tässä on kaunis maalaus. Tämä on vuodelta 1456. Paolo Uccellon maalaus. Pyhä yrjänä ja lohikäärme. Tuossa on aika hieno dinosaurus. Kun katsoo esimerkiksi tätä raajaa, minkä se on piirtänyt, ja tämä rakennekita, niin se on just ihan niin kuin se pitää ollakin, eli just oikein laitettu. Nyt hyvin jännittävä asia, mikä tapahtui tässä joitakin vuosia sitten, niin mä aikanaan löysin tämän alkuperäisen artikkelin Amerikan lääkäriyhdistyksen lehdestä, Journal of American Medical Association, ja tämä on myös tämä artikkeli on ollut Duodeckin-lehdessä, joka on suomalaisten lääkäreiden ehkä arvostetuin ammattilehti. Tämä on aika jännä juttu, että näitä asioita ei kyllä Helsingin Sanomien tiedepalstalta saa lukea, mutta lääkärit on sen verran ennakkoluulottomia, että ne kirjoittaa jopa tällaisia artikkeleita, koska lääkärit tykkää saada tietää, mitä tapahtuu, eikä ne ole mitenkään saa näppylöitä tällaisesta asiasta. Lääkäreissä on muuten aika paljon uskovia. Mä olin aikanaan 8 vuotta Suomen kristillisen lääkärisodan puheenjohtaja. Mä kun tulin uskoon, niin entisenä ateistina, niin mä ajattelin, että mä ei kai niin kuin hölmöi lääkäreitä löydy Suomesta toista kuin minä, jotka uskoo Jumalaa. Ja mä mietin tätä kotona, niin yksi kaveri soitti mulle, yksi kollega sanoi, että kuule, jos sä siirtyisit Suomen kristilliseen lääkäriseuraan, mä liityin sinne ja mä huomasin, että siellä on 500 jäsentä ja sitten teki musta kristillisen lääkärisodan puheenjohtaja ja en mä tiedä, oliko se mun ansio vai ei, mutta jäsenmäärä nousi 500-1200. Meitä on nyt 1200, ei kaikki tietysti usko näin kuin minä, mutta ne on kristittyjä lääkäreitä. Niin lääkärit on sille ennakkoluulottomia ja ne kirjoittelee tällaisia artikkeleita asioista, joita tapahtuu, ne ei niin kuin vieroksu näitä. Lääkärit on muuten kaikista konservatiivisin osa-alue yhteiskunnassa. Mä olen Lääkäriliiton valtuuskunnassa ollut itsekin 2 vuotta. Ja mä olin semmoisessa työryhmässä aikanaan, joka sorvasi Lääkäriliiton kantaa AIDSiin. Lääkärit on ollut aina sitä mieltä, että se on yleisvaarallinen tartuntatauti, niin kuin se onkin. Mut poliitikot oli toista mieltä ja niinpä meitä ei kuunneltu. Ja lääkärit sanoivat, että tämä on yleisvaarallinen tartuntatauti, sitä pitää hoitaa niin kuin näitä hoidetaan. Ja ainoa tapa estää tämän AIDSin leviäminen on tämmöinen uskollinen ja vakiintunut parisuhde. Me sanottiin näin ja meitä niin kuin haukuttiin pataluhaksi, sanoi, että ei kirkkokaan noin jyrkkä ole kuin te. Mutta totuutta ei haluttu kuulla, että lääkärit on aika erikoinen porukka suoraan sanoen, mutta koska ne kirjoittaa muun muassa tämmöisiä kirjoituksia omassa lehdessään. Tämä on sitaatti, joka kertoo Tyrannosaurus Rexin pehmytkudoksista ja tämä on julkaistu Duodeckin lääkäreiden lehdessä vuonna 2005. Tuossa on referenssi 121 volyymia, sivu 1371. Tämä löytyy myös netistä tuosta osoitteesta, mikä tuossa on, eli icr.org/article/4827. No mitä lääkärit kirjoitti tästä löydöstä, joka mun mielestäni tämä on niin kova juttu, että oksat pois. Kohta näette miksi. Duodeckin lääkärilehti kirjoittaa näin. Tutkijat löytävät ikivanhan Tyrannosaurus Rexin luurangon pohjoisilta kalliovuorilta. He demineralisoivat aseptisissa oloissa reisiluun palan ja onnistuvat eristämään läpinäkyviä taipuisia ja onttoja verisuonia.
tämä munkkilatina, mitä lääkärit käyttää, tämä demineralisoivat aseptisissa oloissa, tarkoittaa vain sitä, että ne otti siitä luunpalasta tuon kovan aineksen pois. Ja sellaisissa oloissa, missä ei ollut bakteereita, siis laboratorio-oloissa. Okei, löydettiin dinosauruksen luu. Siitä eristettiin läpinäkyviä taikuisia ja onttoja verisuonia. Halo! Miten voi 65 miljoonaa vuotta sitten kuolleesta, tässä tapauksessa 80 miljoonaa vuotta sitten kuolleesta luunpalasta eristää läpinäkyviä taikuisia ja onttoja verisuonia? Nyt yksi asia on niin kuin varma. Jos teillä on kotifarmilla, jotkut on maalta varmaan kuollut lehmä ja te olette sen laittomasti kuopannut silleen, että kaivatte takapihalle 2 metriä syvän kuopan ja pudotatte lehmän sinne ja panette soraa päälle ja vähän poljette jalalla päälle. Noin, lehmä on siellä tallessa. Ja sitten pistäydytte sinne takapihalle 80 miljoonan vuoden kuluttua katsoa, että mitä lehmälle kuuluu. Löytyykö lehmää? Ei sieltä löydy mitään. Miksei sieltä löydy mitään, niin koska bakteerit on pistänyt poskeensa sen lehmän. Nimittäin tuommoinen raato kuopattuna maahan, niin Jumala on pistänyt kierrätysjärjestelmät tänne. Ei tällä luonnossa synny mitään tuotetta, mitä ei kierrätettäisi. Jumala on siitä pitänyt huolen. Niin tämmöinen lehmänraato on sama kuin bakteerien Hesburgeri. Ne odottaa siihen vesikielellä päästäkseen syömään sen lehmänraadon, niin ei siellä ole mitään. Niin miten voidaan siis löytää tuolta maaperästä ensinnäkin Tyrannosaurus Rexin luuranko, joka ei ollut edes kivettynyt. Sitten siitä eristetään läpinäkyviä taipuisia ja onttoja verisuonia. Ja halo, väitetään, että se on ollut siellä 80 miljoonaa vuotta. Jossakin on vika. Tämä löytyi sellaisesta runollisesta paikasta, jonka nimi on englanniksi Hell's Creek, eli helvetin rotko. Karmeen nimi, mutta se paikka on nimensä veroinen, koska se on niin paha, että sinne pääsee vain helikopterilla. Se on sellainen rotko tuolla Montanassa. Ja me löysitään ja tämä story menee silleen, että ne löysi sen luurangon ja ne on niin isoja ne luut, että ne ei mahtunut sinne helikopteriin, niin ne saa sen luun poikki ja se rupesi haiseen mädältä, niin se rupesi kiinnostaa näitä tutkijoita, että mikä tämä juttu on, niin ne vei sen laboratorioon ja teki siitä luuleikkeen tästä Tyrannosaurus Rexin luusta. Ja se tutkija, joka kuvaa tätä tilannetta, niin hän sanoi, että hän katsoi sinne mikroskooppiin sitä Tyrannosaurus Rexin luuta, niin hän sanoi, että hänen ihonsa meni kanan lihalle. Miksi? Koska hän näki jotain, mitä ei olisi saanut nähdä. Hän näki näitä verisuonia ja mikä vielä järkyttävämpää, hän näki verisoluja siellä suonten sisällä. Ja verisoluissa oli tuma. Niin kuin liskon verisoluissa on tumaa. Meidän punasoluissa ei ole tumaa, mutta se tunsi heti, että noi ei ole tutkijan sormen päästä, vaan ne on liskon punasoluja, koska niissä on tuma. Tämä on varsinainen pommi. Tämä nimittäin aiheuttaa melkoisia ongelmia, koska jokainen nyt heti ymmärtää, että tämä Tyrannosaurus Rex on elänyt suhkot vähän aikaa sitten, kun sieltä vielä saadaan verinäyte. Ja toinen ongelma on se, että koko kehitysoppi kaatuu, koska kehitysoppihan toimii sillä lailla, että miten me saadaan noin miljoonat vuodet. Me saadaan ne miljoonat vuodet silleen, että jos kehitysoppin ihminen ajattelee näin, että jos tuosta maakerrostumasta löydetään dinosauruksen luuranko, niin silloin me katsotaan Darwinin kirjasta tai jostain evoluutiokirjasta, että milloin nuo dinosaurukset evoluution mukaan eli. Aha, toi eli 80 miljoonaa vuotta sitten. No nyt me tiedämme, että tuo maakerrostuman ikä on 80 miljoonaa vuotta. Ahaa, kehä päätelmä. Eli tälleen se toimii. Johtofossiili, koska teoria sanoo, että näitä otuksia oli 80 miljoonaa vuotta sitten. Jos sä löydät maakerrostumasta tämän otuksen, niin silloin se maakerrostuma on 80 miljoonaa vuotta vanha. Yes. Tällaista se on, kun uskotaan sokeasti tämmöisiin asioihin. Eli tästä seurauksena, että koko tämän miljoonien vuosien juttu, fossiileihin perustuva iämääritys, kaatua rojahti saman tien. Eli vedenpaisumus oli haudannut tämän Tyrannosaurus Rexin. Näitähän löytyy näitä
dinosauruksen raatokasoja esimerkiksi USA semmoisesta paikasta kuin Dinosaur National Monument. Mä olen siellä ollut, se on iso kasa dinosauruksia, osa ehjii, osa niinku luut mennyt rikki, kun ne on tulvassa tullut ja yhdessä nipussa. Ja sieltä niitä voi katsoa, että vesi on selvästi kuljettanut ne ja tappanut ne siihen paikkaan. Ja sitten kun niitä jälkiä löydetään jostakin kerrostumista, niin dinosaurusten jalanjälki on ikään kuin juossut pakoon siitä nousevaa vettä ja sitten hautautunut johonkin kauemmaksi. Niin jalanjäljet on jäänyt siihen mutaan ja kivettynyt sitten meille nähtäviksi. Niitäkin on nähtävissä monin paikoin maailmassa, muun muassa Espanjassa, Israelissa, USAssa. Dinosauruksen fossiilihan on löytynyt Etelä-Mantereelta, siis joka paikassa, ei kumminkaan Suomesta. Eli mennään eteenpäin tätä Duodecimin mielenkiintoista kirjoitusta. Löydettiin siis läpinäkyviä taipuisia jalkoja verisuonia. Ja vielä, suonia voi venyttää useita kertoja niin, että ne palautuvat alkuperäiseen kokoonsa, niin kuin kuminauhaa. Ja välillä kuivattiin, kostutettiin, niin varmistuttiin siitä, että tämä on niin oikeaa tavaraa. Tämä on sitä niin jännettä, joka venyy. Suonet muodostavat luulle tyypillisen haarautuvan haversien kanavien näköisen rakenteen. Suonen sisäpinnalla näkyy endoteelisolun tuman kaltaisia pullistumia ja mahdollisesti jopa solujen välisiä liitoksia, siis tämmöisiä yksityiskohtia. Suonten sisältä löytyy punaruskeita verisoluja tumanmuotoisine rakenteille. Tuossa sanotaan, että se verisolus on tuma. Se kertoo, että se on liskon eli dinosauruksen verisolu. Immunologisissa kokeissa tämän tyrannosauruksen luujauho reagoi evoluutiossa hyvin säilyneisiin antigeeneihin kanan kollageeni ja lehmän osteokalsiini kohdistuvien vasta-aineiden kanssa osoittaen, että tämä näyte sisältää liskon alkuperäisiä proteiineja. Siis tämä on kova pommi, koska tämä proteiinihan tarkoittaa just sitä Hesburgerin pihviä, mikä ne bakteerit syö. Ja siinä oli näitä Hesburgerin bakteeripihvejä vielä. Tutkijat jäävät selvittämään, onko tästä poikkeuksellisen hyvin säilyneestä fossiilista eristettävissä liskon DNAta. No se ei ole ainakaan vielä toistaiseksi onnistunut. Kyseessä ei ole uuden tieteiselokuvan prologi, vaan paleontologi eli ryhmän Science-lehdessä julkaisema raportti. Pehmytkudosten, kuten taipuisien suonten ja verisolujen, näin erinomainen säilyminen viittaa siihen, että näytteissä olisi jäljellä alkuperäisiä proteiineja ja jopa DNAta. Tästä olisi kuitenkin vielä pitkä matka siihen huikeaan mahdollisuuteen, että nämä organiset molekyylit olisivat todella säilyneet ehjinä. No ei tietenkään ehjinä ole säilynyt, mutta se jo, että niitä siellä on, niin se on se pommi. Niin, tämä oli 68 miljoonaa vuotta. 68 miljoonaa vuotta vanhat verisuonet ja solut näyttävät kuvissa kuitenkin niin samanlaisilta kuin nykyisin laboratoriossa eristetyt tuoreet vastineensa, että mielikuvitus lähtee helposti laukkaamaan. Eli tämä on niinku sellainen juttu, että okei, mä katson mikroskoopissa, tuossa meillä on solut ja suonet ja ne on ihan niinku jostain hevosesta otettu näyte, niin, mutta sitten kuitenkin sanotaan, että tämä on 68 miljoonaa vuotta vanha, niin tässä me nähdään niinku se, mitä tämmöinen saa aikaan, kun sanotaan, että tämä kehitysoppi on tieteellinen tosiasia, jota ei saa asettaa kyseenalaiseksi. Sitten tulee tämmöinen pommi, joka tuhoaa sen niin kuin kertaheitolla. Niin. Siis ei voi sanoa, että tiedemiehet olisivat täysin niin kuin ennakkokäsityksestä vapaita, objektiivisia totuuden etsijöitä. Näin ei ole, vaan he on sen maailmankatsomuksensa vankeja. Ja he tulkitsevat kaikki tulokset niin, että se ei riko heidän maailman katsomustaan. Että semmoista ennakkokäsityksistä vapaata tutkijaa ei ole kerta kaikkiaan olemassa. Tässä on lisää näitä fossiileja, tuossa on nahkaa ja näitä on löydetty siis paljon. Paljon näitä dinosaurusten nahkaa, fossiileja. Näitä on vaikka kuinka paljon. Tässä on kuvia näistä pehmytkudoksista. Näitä löytyy, jos sä panet niinku Googleen ton Dinosaur soft tissue, eli dinosaur pehmyt kudos, niin sä pääset katselemaan näitä netin kautta. Tuossa on kollageenia, tuossa on hyvä esimerkki tuosta, vähän pikkasen sitkeä hampurilainen, mutta kyllä bakteerit onkin syö niin kuin hetkessä pois.
kuleksimasta, niin tämmöisiä kun löytyy tuolta maaperästä, niin kuka sitten niin kuin vakavalla naamalla väittää, että tämmöiset on 68 miljoonaa vuotta vanhoja. Ei se ole mahdollista. Jokainen tässä salissa ymmärtää aivan varmasti, että tämmöinen ei voi olla 68 miljoonaa vuotta maaperässä säilynyt tämmöinen juttu. Eli nyt on tilanne se, että kehitysopilla ei ole mekanismia. Kehitysopin ajanmääritys on kaatunut tämän takia. Me tiedämme aivan varmasti, että tämä dinosaurus on elänyt maksimi muutama tuhatta vuotta sitten. Me voimme olla varmoja siitä, että Behemotin kuvaus Raamatussa on ihan selvästi kuvaus dinosauruksesta. Ja sen on vahvistanut ei mikään saarnamies, vaan marksilainen ateisti. Wow. Eli kivet huutaa tänä päivänä, että jossakin on ongelma ja paha ongelma. Näistä on lisää tuossa mun kirjassa dinosaurusten arvoitus ja Raamattu. Tässä on yksityiskohta vielä noista mikroskooppikuvasta. Ja tässä lisää kuvia nahasta. Ja tässä on toinen kuvakooste näistä, mitä kaikkea ne näki. Tuossa näkyy noin verisolut aika kivasti. Siellä on niinku tuossa solussa tuma näkyy. En tiedä miten hyvin sinne näkyy, mutta näitä löytyy tuolta netistä näitä kuvia. Voi katsoa lisää. Meillä on tällä hetkellä 101 seikkaa, jotka viittaavat nuoreen luomakuntaan. Niitä löytyy muun muassa tuommoisesta tiedostosta kuin creation.com/age of the earth. Eli ei oikeastaan tarvitse muistaa muuta kuin tuo creation.com, niin siellä on 2000 artikkeliä, jotka on kaikki tohtoritason tutkijoiden tekemiä, siis kristittyjen uskovien tohtoritason tutkijoiden tekemiä, jotka antaa vastauksia tällaisiin kysymyksiin ja kuvaa näitä uusia löytöjä. Ja meillä on tämä suomenkielinen teoria.fi ja sitten on tämä luominen.fi, apologetiikkawiki.fi ja kreationismi.fi muun muassa. Kaverit tekee näitä suomalaisia nettisivuja, päivitetään melkein päivittäin, näitä uutta tietoa tulee. Mutta nämä kaikki nettiosoitteet löytyy tuosta kirjasta Darwin vai älykäs suunnitelma. No niin, sitten sellainen kysymys kuin, että milloin elämä loppuu? Mehän todettiin jo, että me elämme langenneessa maailmassa, täällä kuolleisuus on 100% ja vanheneminenkin valitettavasti tapahtuu, niin kuin tästä käsitestistä huomattiin, niin ei siinä auta mikään, mutta meillä ei ole mitään hätää, koska jos me tunnemme Herran Jeesuksen, niin meillä on asiat hyvin. Se on muuten tärkeää, että sä tunnet Herran Jeesuksen. Raamatussa on semmoinen kohta, että sellaisesta kerrotaan, että emmekö me sinun nimessäsi ajaneet henkiä ulos, teineet sitä, parantaneet sairautta, touhuneet sitä tai tätä, niin Jeesus sanoi tälle porukalle, että menkää pois, mä en tunne teitä. Se on aika kova kohta, niin tunnetko sydämessäsi Herran? Puhutko Herran kanssa? Kuunteletko häntä? Annatko elämäsi mennä hänen ohjauksessaan? Ei mitään hätäisiä rukouksia ja sitten liikenteeseen, vaan ensin rukoillaan, pyydetään Herralta ohjausta päivän asioihin ja sitten hiljennetään hänen eteensä kuuntelemaan, mitä hän sun sydämelle sanoo. Se on hyvin tärkeä asia. Ja se on ihanaa vaeltaa Herran kanssa, koska sitä niin kuin huomaa, että ovet aukenee ja elämä on jännittävää, helppoa ja ei aina helppoa, mutta elämä on hyvin mielenkiintoista Herran kanssa. Ja Herralla on semmoinen ihana tapa aina välillä osoittaa, joskus että nyt sä oot väärällä tiellä ja joskus että nyt sä oot oikealla tiellä. Hänellä on hyvä huumorintaju, hän on hyvä ja rakastava ja pitää meistä mielellään huolta, mutta välillä kyllä tukistaakin. Ja Herra pitää meistä sillä lailla huolta, että ajatelkaa, että yksikään hiuskarva ei putoa päästä Herran sitä tietämättä. Niin mä aina iloitsen tästä, koska minulta on pudonnut 50 000 hiuskarvaa. Herra on ajatellut minua 50 000 kertaa.
Jumala on suuri ja ihmeellinen. Mä olin kerran USA:ssa ja mä menin tuonne San Franciscoon yksien ystävien luo. Mä olin tutustumassa tämmöiseen luomistutkimusinstituuttiin, joka oli silloin San Diegossa. Se on nyt Texasissa, Dallasissa, mutta tutustuin siellä näihin kavereihin. Ja sitten yksi pyysi mua kotiinsa San Franciscoon, niin mä olin vähän ymmällä, että miksi mä nyt sinne vai en, että mitä mä nyt oikein teen. Mutta mä lähdin kuitenkin. Ja mä olin sitten vierashuoneessa siellä ja heräsin aamulla. Mulla oli vähän ontto ollut. Mä ajattelin, että onko tää nyt oikea paikka. Ja mä otin ton päivän tunnussana. Mä luen joka päivä päivän tunnussana. Niin mä luin siitä yhden värssyn. Se on hyvin sympaattinen se päivän tunnussana. Pieni kirja ja siinä on kaksi jaetta ja kaksi raamatun kohtaa. Mä aina aamulla luen ne ja sitten mä rukoilen, niin kun lähden mihinkään. Mä luin sen ensimmäisen jakeen ja sitten mä kattelin ja mietin, että mitähän mä täälläkin teen. Siinä oli siinä vierashuoneessa sellainen pudottu taulu, johon oli pudottu raamatun jae. Niin annas olla, niin siinä oli just se sama jae, niin kuin mä just puhuin siitä sen päivän tunnussanasta. Niin silloin mä niin kuin huomasin, että kyllä tämä varmaan oli nyt tarkoitus, että mä oon tässä. Et teillä ei olisi varmaan vastaavia kertomuksia kerrottavana, mutta miten Herra välillä osoittaa, että nyt ollaan oikealla tiellä ja välillä tukistaa, kun ollaan väärällä tiellä. Mutta kyllä se on upeaa olla Jeesuksen kanssa. Kun mä olin 36 vuotta ateisti, sitten mä tulin uskoon, niin kun mä katson sitä elettyä elämää silloin, se on ihan kuin olisi ollut kuollut. Ja nyt vasta ruvennut elämään, kun elää Herran kanssa. Että kyllä se on ihmeellinen asia. Mutta meidän täytyy luottaa Jumalaan ja hänen huolenpitoonsa ja seurustella hänen kanssaan ja tuntee Jeesus. Mä painotan vielä tätä, että tunne Jeesus. Jeesus on sun kaveris, haluaa auttaa sua, haluaa kertoa sulle, opettaa sulle, mitä sun pitää tehdä. Lue sanaa, koska jos et sä lue raamattua, niin sun käy hullusti. Koska me ei eletä yksinomaan niin kuin Hesburgerin antimista, vaan me eletään jokaisesta sanasta, mikä Jumalan suusta lähtee. Se on ihan totta. Mulla joku vuosi sitten niin oli niin kamalan kiire olevina, että mä ajattelin, että en mä ehdi lukea raamattua. Mä luen sitten joskus, kun mä ehdin. Rupes kuivaan elämä, tuntuu aika kurjalta, niin mä huomasin, että nyt mä oon kuoleman vaarassa. Mutta eihän mulla ole aikaa lukea. Sitten mä ajattelin, että onhan sitä aikaa, otetaan aamusta. Mä herään tuntia aikaisemmin ja varaan tunnin siihen. Sieltähän sitä löytyy sitä aikaa kummasti. Lue raamattua, rukoile, pyydä Herralta ohjausta. Tässä ajassa varsinkin on niin paljon houkutuksia, riippuvuuksia, erilaisia. Kyllä se vihollinen tietää, mistä narusta se vetää, jos se haluaa meidät niin kuin koukkuunsa. Kyllä se tietää, mikä on meidän heikko kohta. Varokaa sitä, olkaa varovaisia. En mä lähde töihin ollenkaan ennen kuin mä oon rukoillut päivän asioiden puolesta. Sitten mä rukoilen sen Efesolaiskirjeen sota-asun, koska tää ei ole mikään kiva paikka, tää langennut maailma. Täällä on kaikenlaisia vaaroja. Niin kyllä mä pukeudun siihen Efesolaiskirjeen sota-asuun rukouksessa. Enkä mä rupea tekemään mitään ennen kuin mä rukoilen. Mä teen pieniä leikkauksia, poistan kaikenlaisia juttuja puukolla. Niin se on joskus vähän hankalaa, kun pelottaa, että jos mä vedän jonkun hermon tai ison suonen poikki, niin mitä sitten tehdään. Niin kyllä pitäisi tietää, mistä ne kulkee, mutta kun en aina kulje siinä, missä oppikirjassa sanotaan, niin en mä tee viiltoakaan ennen kuin mä rukoilen ensin, että Herra auta aina. Eikä ole sattunut mitään, vaikka on tehty satoja puukotuksia, niin silti. Ja kyllä se on tärkeää, että sä tunnet Jeesuksen, että sä kuulut siihen porukkaan, joka voi sanoa, että mä tunnen Herran Jeesuksen. Se on äärimmäisen tärkeä asia. Varsinkin tässä maailmassa, missä kuollaan, täällä kuollaan ja on hyvä kuulua siihen uskovien joukkoon, joka ei koskaan kuole, vaan siirtyy ajasta iankaikkisuuteen. Mutta milloin se elämä tässä luodussa maailmassa loppuu? Sehän loppuu just sen takia, kun tämä on langennut maailma ja täällä tulee näitä sairauksia ja ikäviä juttuja. Täysin käsittämättömiä juttuja välillä, mutta kyllä me joskus saadaan ymmärtää, minkä takia kovinkin ikäviä asioita tapahtuu. Niin varmasti viimeistään taivaan kodissa se asia selviää. No, milloin elämä loppuu, niin se näkyy tuosta DNAsta, joka on tämmöinen luomisen väkevä todiste. DNA on siis se molekyyli, se on se ketju, se helminauha, jota sun solussa on täynnä, joka sisältää sinun rakennuspiirustuksessa, niin
kun sitä tarkastetaan, sitä tietonauhaa, missä meidän rakennuspiirustuksemme on, niin se on se väkevä todiste sekä luomisesta että tämän ajan rajallisuudesta. Tässä darwinismi eli kehitysoppi on tehnyt äärimmäisen suurta vahinkoa lääketieteelliselle tutkimukselle, koska viimeksi kuluneet 40 vuotta tiedemaailma on virheellisesti opettanut, että DNA olisi väkevä todiste evoluutiosta. Ja tiedemaailma väitti 40 vuotta darwinismin hengessä, että jopa 90% meidän rakennuspiirustuksesta on pelkkää roskaa eli jäännettä evoluutiosta. Ja tämä oli paha juttu, koska silloin sitä roskaa ei viitsitty tutkia ja jäi tutkimatta koko tämä meidän rakennuspiirustuksemme säätelyosio. Eli ei siellä mitään roskaa ole, ei Jumala luo mitään roskaa, vaan se kaikki toimii. Eli tämä virheellinen darwinisminen väittämä haittasi tieteellistä tutkimusta vuosikymmeniä, sillä kuka roska-DNAta olisi vietsinyt tutkia. Monet sanoivat, että no ei darwinismista ole mitään haittaa, no kyllä siitä on haittaa. Esimerkiksi tieteelliselle tutkimukselle, ja tässä on esimerkki. Siitä on haittaa, kun meidän ylipapit ja kirjanoppineet, joiden kanssa Jeesuskin oli jatkuvasti napit vastakkain, se oli Jeesuksen pahin päänsärky, oli nämä ylipapit ja kirjanoppineet, niin kun ne sanoo, että kyllä ihminen voi uskoa yhtä aikaa Darwiniin ja Jumalaan, että kyllähän Jumala loi tietysti Darwinin mekanismilla, että Jumala on näe sellainen, että siltä meni 13 700 miljoonaa vuotta, kun se molekyyleistä askarteli ihmisen, mutta ei se ole mun Jumalani sellainen. Ja tällainen opetus, mitä tämäkin maa on täynnä. 80% suomalaiset kristityistä uskoo, että Jumala on luonut Darwinin menetelmällä, niin siitä voi seurata hengellinen kuolema. Hengellinen kuolema on vaarallinen asia, koska se on iankaikkinen kuolema. Ei meidän niitä tarvitse pelätä siinä mielessä, että tappaa ruumiin, mutta ei voi tappaa sielua, mutta sitten kun on näitä sielun tappajia, niin ne on äärimmäisen vaarallisia. Jotkut sanoivat, että ei sillä ole mitään väliä, mitä sä uskot näistä asioista. Millä auktoriteetilla ne semmoisia sanoo? Mun mielestäni sillä on väliä. Uusi DNA-tutkimus on yllättänyt kaikki darwinistit. Tässä se on. Eli darwinistit väitti, että tässä kaksoistietonauhassa, jokaisessa sun solussa on tämmöistä kaksoistietonauhaa, että jos se otettaisiin tälle näkyviin, niin kuin toi kaksoisserpentiinin pätkä tässä, niin sulla on jokaisessa solussa 7000 kilometriä tuommoista tietonauhaa. Ja tästä niin kun otetaan näitä geenejä täältä tietonauhasta, näitä tuotteita, niin sieltä täältä, ja darwinistit sanoivat, että täällä vaan niin kuin 3% tästä tietonauhasta tekee jotain ja loppu on roskaa, mutta tämä väite oli todella roskaa, koska nyt me tiedetään, että sieltä otetaan niin kuin tietoja tohon suuntaan ja tolle palasina ja tämmöinen kone ottaa niitä tietoja. Että tähän on pakattu tietoa molemmin puolin. Tuolla on eri tiedosto menee tonne päin ja tuolla eri tiedosto tonne päin ja nämä on toisistaan riippuvaisia, koska jos tuonne tulee virhe, niin se korjataan tämän avulla. Sen takia tämä elämä yleensä täällä jatkuu. Nyt jos väitetään, että jos tohon tulee virhe tohon kohdeen, joka niin kuin parantaisi sitä tuonne päin luettaessa, niin samalla väistämättä tänne päin luettava muuttuu. Niin, ja eri juttua kohdataan tohon suuntaan. Että jos parannetaan, niin mitä takeita siitä on, että tuonne päin luettaessa paranisi kanssa? No ei varmaan paranekaan. Eli tämmöiseen tiedostoon ei voi tehdä parannuksia sattumanvaraisilla virheillä. Se ei ole mahdollista. Ja tätä kutsutaan datakompressioksi, eli suomeksi sanottuna tiivistetään mahdollisimman pieneen tilaan mahdollisimman paljon tietoa. Tähän pystyy vain Jumala. Tämä on vähän sama homma kuin semmoinen palindroomi kuin saippuakauppias, niin saippuakauppias ja saippuakauppias noin. Niin tässä on 7000 kilometriä pitkä palindroomi tonne päin ja tonne päin. Ja se on vielä enemmän kuin saippuakauppias, koska siinä on eri juttu niin kuin molempiin suuntiin. Ja siis kuka pystyy tekemään niin kuin tuollaisen 7000 kilometriä pitkän palindroomin ja sitten kun se on tehty, niin sitten vielä panee sinne ymmärrettävän, mutta eri tekstin luettuna eri suuntiin. Ja sitten jos sä koetat parantaa sitä niin kuin darwinistisen mekanismin, tekemällä mutaation tuohon kohtaan, niin sehän tuhoat sitä tietoa tuonne päin luettaessa, koska ne on toisistaan riippuvaisia. Eli tästä me nähdään heti, että kaikki mutaatiot niin vie
rappioon, eli hyvää mutaatiota ei tunneta, ja vaikka tunnettaisikin, niin se on yleensä sellainen, josta on hyötyä vain tietyissä olosuhteissa ja rajoitetun ajan ja rajoitetussa määrin. DNA on siis hämmästyttävän monikerroksista. Kukaan ei osannut kuvitellakaan mitään tämän kaltaista, emmekä vieläkään ymmärrä tämän tietopankin luonnetta ja syvyyttä. Tuossa vaan kuvataan sitä, miten sieltä poimitaan päällekkäisiä tietoja tavattoman paljon, että kuka pystyy tekemään tuommoisen tietokoneohjelman, niin ainoastaan Jumala siihen pystyy. Että jos tämä sun solussa oleva tämmöinen DNA-vetoketju kirjoitetaan silmille näkyvään muotoon, niin se on todella, jokaisessa sun solussa sitä on 7000 kilometriä, ja jokainen solu avaa ja sulkee päivittäin sitä 4000 kilometriä edestakaisin. Tätä kun tehdään, niin jotta se toimit, jos sä oot elossa, niin ne ei tapahtu. Ja tällainen kaksinkertainen tiedosto ei siis voi parantua satunnaisten kopiointivirheiden eli mutaatioiden avulla, jonka pitäisi olla se evoluution mekanismi. Kaikki ymmärtää, että ei se voi parantua, se aina huononee. Tätä vetoketjua avaa tämmöinen spliseosominen niminen toimittaja. Se on sellainen kone, joka kopioi siitä tietoja molempiin suuntiin kuin Lego-palikoita. Eli hakee esimerkiksi siitä suden perimästä niitä mäyräkorvia ja pystykorvia ja muita. Ne on kaikki siellä, se vaan hakee se jalosta ja ottaa ja spliseosomi hakee. Tällainen miljoonien kirjainten kopiointi joka päivä, joka minuutti aiheuttaa sinun kitkaani. Tässä tapahtuu jopa miljoona kopiointivirhettä päivässä. Niinpä kuolema seuraisi hyvin nopeasti, ellei soluihin olisi asennettu oikoluku- ja korjausjärjestelmää, joka jatkuvasti valvoo sitä. Että meillä on myös järjestelmät, jotka koko ajan niin oikolukee ja valvoo ja korjaa sitä, muuten elämä päättyisi hyvin nopeasti. Mutta tästä korjausjärjestelmästä huolimatta, niin jokainen ihmissukupolvi, eli noin 20 vuotta, tuo mukanaan 60-100 pysyvää vauriota ihmiskunnan perimään. Siis ihmiskunnan kokonaisperimä rappeutuu tuommoista 1,5–2% vuodessa, eli huimaa vauhtia ollaan menossa niin kuolemaa kohti. Luonnonvalinta ei pysty näitä tällaisia sairauksia poistamaan. Nämä mutaatiothan vaurioita aiheuttaa sairauksia. Ihmiskuntaa vaivaa varsin paljon sairauksia ja luonnonvalinta ei pysty kaikkia sairauksia poistamaan, koska se ei näe niitä piileviä sairauksia ja näin sairauksia kantavatkin saa jälkeläisiä. Eli ihmiskunta kärsii nykyään noin 30 000 erilaisesta sairaudesta. Tämä on niin kuin silleen lääkärin kannalta hyvä juttu, koska mulla ei olisi hommia, ellei näin olisi. Mutta en väitä pystyväni hallitsemaan tai diagnosoimaan 30 000 sairautta, sen takia meillä on 50 erikoisalaa, mutta totean vain, että näitä on paljon. 30 000 sairautta, jotka johtuu näistä mutaatioista. Yksi sukupolvi tuo aina mukanaan 100 sairautta ja niitä on 30 000. Yksi sukupolvi 20 vuotta tuo mukanaan 100 sairautta, sairauksia on 30 000. No me tiedetään tämä vauhti. Siitä voi laskea, milloin syntiinlankemus tapahtuu ja miten pitkä aika erottaa meidät Aadamista ja Eevasta. Sinut ja minut erottaa Aadamista ja Eevasta 300 sukupolvea. 300 sukupolvea kertaa 100 sairautta per sukupolvi. Siitä saadaan 30 000 sairautta, että tässä mennään nyt syntiinlankemuksen jälkeen. Siis tästä me saamme suuruusluokan. Ajattelin, miten jännä Raamattu tuli yhtäkkiä. Sinut ja minut erottaa Aadamista ja Eevasta 300 sukupolvea. Tämä kirja on totta. Se on historiallisesti totta. Sitä on kiva lukea. Se lupaukset pitää. Tämä on tosi juttu. Tulee ihan erilainen niin kuin fiilis lukea Raamattua. Että tämä on kaikki totta. Ja sitten jos ne pannaan niitä miljoonia vuosia, niin sitten se homma kaatuu. Mä niin kuin tajus sitä, että miten vaikea on uskoa ihmisille, että Jumala luo kuudessa päivässä. Että kun sen luomiskertomuksen on kirjoitettu joka päivän jälkeen, tuli ilta, tuli yö, tuli ilta, tuli yö, tuli ilta, tuli yö, tuli ilta, tuli yö, kuudes päivä. Niin olisikin kirjoittaja niin kuin voinut voimakkaammin ilmaista, että ne oli tosiaan vuorokausi, kun on heitetty se ilta ja yö siihen aina. Plus sitten se, mistä oli
ilmeisesti muistaakseni eilenkin puhetta, että Raamatussa on semmoisia kohtia, mikä on yksi kohta, mikä on Jumalan sormella kirjoitettu kivitaulu. Se on ne 10 käskyä. Siinä lukee, että sillä 6 päivässä Herra teki taivaan ja maan ja mitä siinä on, mutta 7. päivänä hän lepäsi. Siis se on niin kuin kova kallo siihen meillekin tyypille pistetty sormella kivitauluun kirjoitettu, että se oli se 6 päivää. Ja onko se mahdollista, niin siitä puhuttiin eilen. Jeesus sanoi, Jumalan poika, jonka kautta taivaat ja maa on luotu. Jumalan poika sanoi haudassa 4. päivää mädäntyvälle molekyylikasalle, Lasarus tulee ulos. Ja Lasarus tuli ulos. Eli Lasarus luotiin silmän räpäyksessä. Ja näinhän se juuri pitää ollakin, koska ei ihmistä voi luoda silleen, että ensin kehittyisi maksa ja sitten pitäisi odottaa 1 000 000 vuotta munuaisiin. Kyllä se homma toimii, että siinä on kaikki niin kuin paikalla. Ihminen luodaan silmänräpäyksessä eikä se kehity 1 000 000 vuosien aikana. Jos sitä munuaisia odotettaisiin 1 000 000 vuotta, niin sillä aikaa se maksa kyllä rappeutuisi. Tämä homma toimii niin, että Jeesus sanoi, Lasarus tulee ulos ja kuollut tuli ulos. Ei ole kaikkivaltialle Jumalalle niin kuin mikään juttu luoda 6. päivässä. Augustinus sanoi, että Augustinus oli sellainen kaveri, että se sanoi, että minkä ihmeen takia, jos Jumala on kaikkivaltias, kesti niin kamalan kauan kuin 6 päivää luoda tämän. Niin Augustinukselle vastattiin, että no se oli sen takia, että meille annettiin esimerkki työviikosta 6 päivää ja sitten huilia. Kommunistit hän koitti aikanaan tuottavuuden parantamiseksi muuttaa tämän 7-päiväisen viikon 10-päiväiseksi, mutta ihmiset meni ihan puhki, ei ne kestänyt sitä, niin meidät on rakennettu 7-päiväiseen viikkoon, niin sitten siirrettiin takaisin tähän. Kommunistikin sitä kokeili. Ikävä kyllä nykyään niin kuin kaupan henkilökunta pakotetaan varsinkin pienissä liikkeissä tekemään tällaisia ikuisia työputkia, ja ne ei kyllä voi kovin hyvin mun mielestä. Lepopäivä olisi kyllä hurjan tärkeä ihan fysiologisesta syystäkin. Tiesittekö muuten, että nykyään suositellaan, että lapset nukkuu päiväunia, mutta nykyään suositellaan, että aikuisetkin nukkuisi päiväunia. Mä olin ottanut siitä heti vaarin ja vedän semmoisen 15 minuutin nokoset keskellä päivää, koska nyt on osoitettu, että niille tulee 20% vähemmän sydänkohtauksia sille porukalle, joka nukkuu 2 kertaa vuorokaudessa, ja se toinen uni voi olla vain 15 minuuttia. Sinänsä ihan miellyttävä ja mielenkiintoinen tutkimustulos. Työpaikoille on vähän vaikea nukkua, mutta nukkuu sitten kotona, kun tulee töistä, niin pienet iltanokoset. Alussa Jumala loi virheettömän tiedoston, totta kai. Luomistyö oli sangen hyvää, niin kuin Raamattu sanoo. Tuosta uudesta käännöksestä on muuten se sangen hyvää otettu pois, se on pantu vaan hyvää, mutta alkuperäisessä se oli niin kuin sangen hyvää, eli erittäin hyvää. Ja kyllä meillä on tuossa uudesta Raamatun käännöksestä moni asiat vesitetään. No, Adamin ja Eevan lapset voivat siis huoletta mennä keskenään naimisiin, kun se oli virheetön se DNA. Mutta Mooses kielsi lähisukulaisten liitot just silloin, kun ne pitikin kieltää, kun oli tullut näitä vaurioita. Mooses sen kielsi. Monet, jotka ei lue Raamattua, niin ne aina kysyy sellaisen kysymyksen, vakiokysymys, että kun Kain tappoi Aabelin, niin mistä Kain sai sitten vaimon. Niin ne ei ole lukenut Raamattua siihen asti, koska sitten Raamattuksi voit eteenpäin, niin sanotaan, että Aadam ja Eeva sai poikia ja tyttäriä, niin Kainhan sai tietysti vaimon sieltä. Ja eikä siinä ollut mitään ongelmaa, kun ei ollut näitä perittyviä sairauksia, mutta Mooseshan kielsi ne. Ja Raamattu on tässä niin kuin hyvin tarkka ja just oikealla hetkellä, että silloin Mooses kielsi lähisukulaisten liitot silloin, kun ne pitikin kieltää, että tulee hirveästi kehitysvammoja. Niitähän on sellaisissa yhteisöissä, joissa mennään saman kylän sisällä paljon naimisiin ja tulee näitä probleemeja just siitä. Perimän rappeutumisnopeudesta me voimme arvioida, että milloin se alkoi. No sehän alkoi Edenin puutarhassa, sen näkee heti. Ja voidaan arvioida sitten, milloin sukupuutto on edessä, että milloin niitä virheitä on tullut niin paljon, että kaikki elämä loppuu. Niin se on noin, se on ihan laskennallinen juttu. 100 virhettä per sukupolvi, joka kestää 20 vuotta, niin se on siinä 10 000, korkeintaan 100 000 vuotta. Niin
mikä elämä voi tässä langenneessa maailmassa elää, koska sitten se vaan niinku virheisiin kaatuu se homma. Tästä on tekstiä tuossa mun kirjassa The Image of God, englanninkielinen kirja. Mä tein sen englanninkielisen kirjan, sitä on tuolla myynnissä sitä varten, että se olisi tuolla lähetyskentillä hyvä, että jos luet englantia ja haluat perinpohjaisemmin perehtyä, niin mikä siinä, mutta jos et halua lukea englantia, niin osta se kirja ja lähetä jollekin lähetystyöntekijälle, jota sä tuet, niin jossain maassa, missä puhutaan englantia, niin siitä on, voi olla hyvinkin käyttökelpoinen siellä, koska sellaiset ihmiset, joille usko Jumalaan on niin kuin älyllinen hyppäys pimeään, niin niitä pitää auttaa, koska ei usko Jumalaan ole mikään sellainen hyppäys, että pistetään aivot narikkaan ja sitten uskotaan, vaan ihan päinvastoin. Eli tieteellinen tutkimus tämän vahvistaa. Vaikka tarkoitus ei ole ketään viedä aivouskoon, vaan tarkoitus on, että tulet tuntemaan Herran Jeesuksen. Se on kaikista tärkeintä, vaikka mitä tästä niin kuin veisi kotiin tai perinpohjaisesti ymmärtäisikin, niin ei se mitään haittaa, jos sä tunnet Jeesuksen, niin asia on kunnossa, koska Jeesuksessa on kaikki salaisuudet, kaikki tiedon aarteet, ne on siellä. Jos sä tunnet Herran, niin ei sulla ole mitään hätää. Kuinka sitten tämä maailma suhtautuu evoluutioon kriittisesti suhtautuvaa huipputiedemiestä kohdellaan? Siis mä olen saanut niin paljon lunta tupaan niin sanotusti näistä mielipiteistä, että en mä viitti noita nimimerkkikirjoituksia netistä lukeakaan. Ja mä sanon vaimollekin, että älä lue niitä, missä haukutaan niin kuin perinpohjin. Ihan mitä vaan tulee, ihan mitä törkyy vaan. Että en mä viitti toistaa kaikkea, mitä siellä lukee. Ja kaikki kaverit mulla, jotka tätä tekee, niin on saanut samanlaisen kohtelun osakseen. Se on Suomessa varsinkin, tämä on niin hirvittävän eriskumainen maa, että Suomessa sallitaan vain yksi mielipide kerrallaan. Muissa maissa saa nyt sentään keskustella. Saksassa mun hyvä ystävä professori Siegfried Scherer, niin hän on Münchenin teknillisen yliopiston professori, niin häntäkin on yritetty savustaa virasta, mutta Saksassa on sellainen laki, niin johtuen Saksan lähihistoriasta, että mielipiteiden takia ei saa sanoa ketään irti. Ei pysty, sitten tulisi oikeusjuttu. Mutta monille on käynyt hullusti, jotka on sanonut, että ne uskoo luomiseen. Englannissa eräs opetusministeriön virkamies erehtyi sanomaan sivulauseessa, että kyllä koulussa voisi itse asiassa käsitellä myös näitä luonnossa havaittavia tämmöisiä suunnittelumerkkejä. Ja siitä tuli niin kauhean myrsky, että hän joutui eroamaan. Englannissa on tällä hetkellä niin eräät henkilöt, joita mä tunnen, niin ne kävi koulun uskontotunnilla puhumassa tästä luomisasiasta. Niin joku koulupojan vanhemmat valitti siitä opetusministeriöön, niin seurauksena oli semmoinen, että annettiin laki, jossa lailla kielletään, että näistä ei saa puhua koulussa mitään. Ja jos sitä tehdään, niin koulut menettää valtion apunsa. Ja EU:n eräs komissio on antanut raportti, jossa sanotaan, että tällainen puhe, että evoluutio asetetaan kyseenalaiseksi, on uhka tai vaara meidän yhteiskunnallemme. Mäkin vielä 5 vuotta sitten kävin koulussa puhumassa, mutta nyt ei enää onnistu. Et on tämä niinku aika järkyttävää. Et kuten huomaatte, niin kyllä tässä on niinku aihetta kuitenkin suhtautuu kriittisesti joihinkin evoluution väittämiin. Muun muassa siihen, että voidaan todeta, että koko evoluutio kaatuu, sanotaan tähän dinosauruslöytöön, tai evoluutiolla ei ole mitään mekanismia, eikä soluja voi syntyä itsestä ja niin poispäin. Nämä on kaikki kumminkin ihan selvä homma, mutta hullusti sun käy, jos sä siitä uskallat jotain puhua. Kyllä on merkillistä. Mutta katsotaan, kuinka kävi tällaiselle evoluution kriittisesti suhtautuvalle huipputiedemiehelle USA:ssa. Jim Thor on Reutersin listalla 10 eniten siteratun kemistin joukossa maailmassa, siis huipputiedemies. Hän sanoi näin: ymmärrän paremmin kuin useimmat ihmiset, kuinka molekyylit liittyvät yhteen ja mitä ne voivat tehdä. Harva ihminen ymmärtää tämän minua paremmin. Silti en ymmärrä, kuinka makroevoluutio, eli tämmöinen bakteerista ihmiseksi ilmiö tapahtuisi.
ymmärrän kyllä, miten pienet muutokset tapahtuvat. Jos vähän mekin ymmärretään, sudesta tulee koirat ja ketut ja sakalit ja kojotit. Sen kaikki ymmärtää, siitä ei ole kysymys. Mutta en ymmärrä, kuinka elimet voisivat muuttua hyvin erilaisiksi elimiksi. Eli esimerkiksi liskon keuhko muuttua linnun läpivirtauskeuhkoksi. Hän sanoi näin. Ja mitä siitä sitten seurasi? Minulle asian ytimen muodostaa väite, että mikroevoluution, eli tämmöisen muuntelun avulla, siis sudesta kettu, voitaisiin päätellä makroevoluution olevan totta. En yksinkertaisesti voi ymmärtää kemian kannalta, hän on asiantuntija, kuinka makroevoluutio, eli karhusta valaaksi, olisi mahdollista. Väitän, ettei kukaan kemisti ymmärrä. Enkä vielä ole puuttunut edes solun syntymään, mikä on minusta tieteellisesti vielä paljon evoluutioitakin mystisempi kysymys. Se on nimittäin niin mystinen kysymys, että soluja ei synny. No, harvinaisen mystinen kysymys. Julkisuudessa puhuvat tiedemiehet tulevat kovin aroiksi kahdenkeskisissä keskusteluissa. En voi ymmärtää heidän varmuuttaan julkisessa esiintymisessään. Tuore neuvoni opiskelijoilleni onkin selkeä ja paljastava. Jos olet Darwinin teoriasta eri mieltä, vaikene siitä, jos aiot luoda uraa. Ellet sitten ole sankarillinen julistaja, tiedän, että tuo tuli palaa joidenkin sisällä. Mutta jos näin teet, valmistaudu siihen, että askeleesi uraportailla muuttuvat lyijyn raskaiksi. Ne tulee niin lyijyn raskaiksi, että tulee potku takamuksiin ja lentää ulos. Eikä saa koskaan mistään enää töitä. Mä olen varoittanut mun ystäviä, joita on Suomessakin kymmeniä nuoria tohtoritason kavereita. Mä olen sanonut niille, että te esiinnytte vain nimimerkillä. Minä olen tässä nyt maalin edessä hakattavana, mua saa lyödä. En mä välitä siitä, enkä pelkää potkuja, koska mä oon eläkkeellä, antaa tulla vaan. Mutta niin, se on vaarallista. Se on vaarallista nuorelle tutkijalle sanoa yksikin sana darwinismiin vastaan, niin ei tule töitä, ei tule mitään. Sä olet niin kuin menetetty mies. Tämä on paha juttu tässä niin sanotussa sananvapauden maassa. Kun vallassa oleva eliitti ei salli vastaväitteitä, voidaanko tällöin ylläpitää vireää akateemista instituutiota? Mielestäni parempi lähestymistapa saattaisi olla evoluutio-opetuksen lisääminen kouluissa siten, että darwinismin perusteltu tieteellinen kritiikki ja elämän alkuperän ongelmista käyttävä keskustelu huomioitaisiin. Tämä olisi tasapuolisempaa, eikö vaan? Eli annetaan lapsille niin kuin se darwinismi, mikä on opetussuunnitelman mukaista, mikä siinä, mutta sitten kerrotaan päälle, että miksi se on väärin. Tai mikä ongelma siinä on. Musta tämä olisi niin kuin reilu peli, koska tällä tavalla me tuotetaan paljon fiksumpaa porukkaa ja niille annetaan mahdollisuus nähdä, että on olemassa toinenkin tulkinta. Moni on tullut uskoon, kun ne on havainnut, että kukaan ei ole kertonut mulle, että tästä on niin kuin toinenkin näkemys. Mä olin Kuopion yliopistossa 10 vuotta sitten pitämässä tästä väittelytilaisuuden yhden eläintieteen professorin kanssa siihen aikaan, maailman aikaan, kun yliopistossa tämmöinen oli vielä mahdollista. Ne maksoi jopa mun junalippuni, mikä oli hämmästyttävää. Kuitenkin tämä oli herrasmies, tämä eläintieteen professori, nyt on edes mennyt ihan hyvä herrasmies. Ja me keskusteltiin hyvin asiallisesti ja sitten puhuttiin siinä ja mä katsoin, että tuolla yksi ukko tuolla kuulijakunnassa, niin sillä kanssa nousi tällainen punainen aalto tästä näin, se tuli punaisemmaksi ja punaisemmaksi ja punaisemmaksi. Mä ajattelin, että nyt kun tulee kysymysten aika, niin toi mies räjähtää ja niin siinä sitten kävikin. Ja hän nousi sieltä ylös ja sanoi, että kuulkaas tohtori Reinikainen, te ette nyt ymmärrä tästä evoluutiosta yhtään mitään, että evoluutiohan tapahtuu koko aika. Ja hän sanoi, että minä olen Kuopion kaupungin insinööri, teenpas kännykän esiin, sanoi näin. Tässä on mun uusi kännykkä. Tämä on parempi kuin se edellinen kännykkä. Tämä todistaa, että evoluutiota tapahtuu. Silloin mä oon vähän hymyilytti ja en mä sanonut mitään, mutta opiskelijat siinä salissa niin kertoi tälle kaverille, että minkä takia tuo ei ole niin kuin biologista evoluutiota. Nokia tekee paremmin kännykkä.
Mutta siellä oli kaksi kaveria, jotka oli tullut kuuntelemaan vaan niin kuin tehdäkseen minusta piukkaa. Ja mä ajattelin, että menen kaljalle sen jälkeen. Mennään kuuntelemaan, mitä höpeä tuo Reinikäinen puhui, mutta molemmat pamahtiin uskoon ja molemmat itse väitellyt tohtoreiksi parhaita yhteistyökumppaneita. Että se homma kannatti. Että tarjottiin vaan niin kuin vaihtoehto. Kyllähän ihmiset osaa itsekin ajatella. Elämähän on täynnä valintoja. Jos sulle annetaan niin kaksi vaihtoehtoa, valitse näistä, musta se on reilu peli. Joku haluaa niin kovakaloisesti uskoa darwinismiin, en mä sille mitään voi. Mutta mun velvollisuus on tarjota, pitää tarjolla sitä toista vaihtoehtoa ja ota tai jätä. Kyllä monet on, ei tää ole ainoa episodi, missä mä oon huomannut, että tää kannattaa tää homma. Mä oon myös kritisoitu siitä, että mitä sä käyt uskoville puhumassa näistä asioista. Mä sanoin, että juuri uskoville näistä pitääkin puhua, että vahvistetaan sitä uskoa, että Raamattu on totta, se on jännä kirja, se lukeminen on hyvin jännittävää, siellä on lupauksia, jotka pitää paikkansa, että on kaikki totta ja mun elämä muuttuu hienoksi. Ei siitä tule mitään kurja, uskovan elämä on niin kuin upeata, upea asia. Se on suuri siunaus, että Herra hoitaa sinun vitsasi ja sauvasi. Lohduttavat. Eli sieltä tulee välillä vähän kyllä vitsaa ja sauvaakin, mutta niin se pitää olla ollakin, koska me mennään niin kovin helposti harhaan. Mutta opetusta tarvitaan, Raamattuun pitää luottaa, lukee hyvin tarkkaan sitä ja katsoa aina missä järjestyksessä asiat ilmaistaan, se on hyvin tärkeää. Ja yksi asia, mikä mulla on sydämellä kovasti ollut viime aikoina on, että nyt kun me eletään tätä aikaa, mikä nyt on, nythän on niin kuin Nuoan päivät ja on niin kuin Lootin päivät. Mä kirjoitin semmoisen kirjan kuin Nuoan päivät, missä mä kuvaan tätä aikaa, mutta siinä ei ole ainoastaan Jeesus sanoa, kun hän tulee, on Nuoan päivät ja on Lootin päivät. Eli mennään Sodomaan ja Gomorraan. Me ollaan siellä nyt, niin kuin te olette nähneet. Tänäänkin mä olin tilaisuudessa Helsingin kaupungin 200-vuotisjuhlaseminaarissa tuossa aamupäivällä, niin sielläkin tuli aika vahvasti tämä Sodoma ja Gomorra esiin kahdessa puheenvuorossa. Tarkataan aikojen merkkejä, Nuoan päivät, Lootin päivät. Kaikki tapahtuu ja kirjoitukset toteutuu. Et sekin, että täällä on tämmöinen meininki täällä maassa kun on, niin siinähän vaan Raamatun sana toteutuu siinäkin, että on Lootin päivät, Sodoma ja Gomorra. Mutta meidän tehtävämme on kertoa näistä asioista, evankelioida ja ennen kaikkea rukoilla ihmisten puolesta. Rukoilla, että suomut putoo ihmisten silmiltä ja he näkee totuuden. Rukoilla kaikkien ihmisten puolesta. Ihan kaikkien ihmisten puolesta. Se on tärkeää. Joskus tuolla liikenteessäkin joku kiilaa mut, niin mut meinaa päästä ärräpäitä, mutta mä oon ratkaissut sen ongelman silleen, että jos joku kiilaa mut tuolla liikenteessä, niin mä ymmärrän, että Herra toi sen ihmisen siihen mun eteen, että mä rukoilisin sen puolesta, että se pelastuu. Käännät sen aina niin positiivisesti. Ja jos sä katsot uutisiin, niin älä kauhistu, että mitään hirveätä tässä tapahtuu, vaan muuta se heti rukoukseksi asia. Rukoile, että tuo asia ratkaisi paremmin. Niin rupeaa tapahtumaan asiat. Herra kuulee kaikki rukoukset. Yksikään rukous ei ole turhaa. Ne menee sinne rukousvarastoon. Jos sä luet, rukoilet 50 vuotta jonkun ihmisen puolesta, että se tulisi uskoon, niin ja eikä mitään näytä tapahtumaan, niin kyllä se rukous kuullaan. Se on ihan varmaa, se ei rukoukset palu turhaan. Mutta meillä on hyvä, rakas Jumala, joka on meitä rakastanut niin paljon, että hän antoi tänne ainoan poikansa, jotta yksikään, joka hänen uskoa ei joutuisi karkukseen. Että se on Raamatun sanoma meille. Ja kiitos teille, olette jaksanut kuunnella tätä asiaa ja nyt voidaan, jos halutaan, ottaa kysymyksiä, jos teillä on mielessä. Tuosta maapallon iästä mä kysyisin, että kehitysopin mukaan, kuinka paljon se on enemmän kuin 80 miljoonaa vuotta? Ja sitten, ymmärsinkö mä oikein, että luomiskertomuksen mukaan se on noin 6000 vuotta? Joo, ymmärsit aivan oikein. Ja mitä maapallon ikään tulee, niin sitähän on tutkittu muun muassa timanteista. Timanttihan on hiiltä ja darwinistisen ajattelun mukaan timantit on syntynyt
tuolla syvällä maankuoren kiberliittipiipuissa noin 3,5 miljardia vuotta sitten. Timantteja löytyy muun muassa Suomestakin eräältä paikkakunnilta, koska täällä on semmoisia kiberliittipiippuja. Se tarkoittaa, että tuolta satojen kilometrin syvyydestä on tullut sellainen purkaus, jossa kovassa paineessa hiili on muuttunut timanteiksi. Eli timantit on darwinistisen ajattelun mukaan 3,5 miljardia vuotta vanhoja. Mun ystäväni, jotka on alan tutkijoita, niin käynnisti tämmöisen timanttitutkimuksen. Timantti on siis hiiltä. Mäkin olin siinä mukana siinä projektissa ja ostettiin 12 timanttia, joka ei ollut ihan halpaa. Sitten ne timantit jauhettiin pölyksi ja lähetettiin virallisiin tutkimuslaboratorioihin, jotta voitaisiin tutkia, onko siinä timanttihiilessä tai hiilipölyssä niin semmoista hiilen C14 isotooppia, jonka puolintumisaika on 5700 vuotta. Eli suomeksi sanottuna se on semmoinen hiilen isotooppi C14, joka häviää kokonaan näytteestä niin viimeistään 20 000 vuodessa. Niin jokaisesta timantista löytyy tätä hiilen nuorta hiiltä, joka osoittaa, että nämä timantit on niin kuin suurin piirtein sen ikäisiä kuin mitä maapallo on Raamatun mukaan. Ei se tähän loppunut. Sitten ruvettiin tutkimaan graniittia. Graniittihan on peruskalliota ja sitä on Suomessa paljon. Graniitti on tuliperäistä aineesta, joka on hyvin, hyvin vanhaa, siis miljardia vuosia vanhoja darwinismin mukaan. Sieltä löydettiin tämmöisiä zirkonkiteitä. Zirkonit on sellaisia puolijalokiviä ja niistä on noissa koruissa, keinokoruissa, jossa on, niin kuin, toimii keinotimantteina. Ja niissä zirkonkiteissä on erästä isotooppia, erästä ainetta, joka hajoaa heliumkaasuksi. Ja helium on sellainen kaasu, että sitä käytetään tuollaisissa ilmapalloissa ja se haihtuu hyvin nopeasti ja häviää aina tuotteesta. Niin tässä graniitissa esiintyvissä näissä zirkonkiteissä niin oli just sen verran heliumia, joka osoittaa, että tämä graniitti on noin 6000 vuotta vanhaa, eli siitäkin saatiin ikä noin 6000 vuotta. Sitten mentiin tutkimaan hiilikaivoksen hiiltä, että hiilikaivoksissahan voidaan löytää jopa 300 miljoonaa vuotta vanhaa hiiltä niin kuin evoluution mukaan, ja eihän kukaan niin kuin rupeisi hakemaan 300 miljoonaa vuotta vanhasta hiilestä semmoista hiilen isotooppia, jota ei löydy mistään niin kuin parinkymmenen tuhannen vuoden kuluttua, niin sieltä löytyy kaikista tätä nuorta hiiltä. Eli vaikuttaa siltä, että ainakin nämä mittarit osoittaa, että Raamatun kertomus on johdonmukainen. Planeetan ikäkin mahtuu siihen raamatulliseen aikaraamiin. Raamattuhan ei ilmoita tarkkaan luomisen päivämäärää, mikä on sinänsä hyvä asia, mutta se ilmoittaa suuruusluokan. Joo, rauhaa kaikille. Olisin ihan kysynyt semmoista asiaa, tämmöinen ajatus kuin tieteen kadonnut lenkki, kun nyt Jumala on sokassut nämä tiedemiehet, jotka uskoo tähän niin kuin vääränlaiseen evoluutioteoriaan, niin olisin ihan kysynyt vaan, oletko kuullut tämmöisestä ajatuksesta, kun tieteen kadonnut lenkki, eli kun ne etsii totuutta siitä, että ihminen on kehittynyt apinasta. Joo, tämä on hyvä kysymys. Mulla on sellainen henkilökohtainen näkemys tähän asiaan, että Raamatussa sellainen kohta, että minä lähetän heille väkevän eksityksen niin, että he uskovat valheen. Niin, että darwinismi on se väkevä eksitys. Mutta tämä on mun henkilökohtainen mielipiteeni. Professori Tapio Puolimatka on sanonut näin. Hän on kirjoittanut sellainen kuin Usko, tieto ja evoluutio, hyviä kirjoja tästä aiheesta. Niin hän on sanonut niin, että vaikuttaa siltä, että darwinistit on niin sokeita, että heidän silmiltään on niin kuin peitetty tämä totuus tästä designista. Että heillä on niin kuin tuollainen verho silmille, että he ei voi nähdä sitä. Hän niin kuin näkee sen asian näin, että siinähän pitää niin kuin poistaa suomut silmiltä, niin kuin Paavalille kävi, eli Saulukselle kävi, kun putosi hevosen selästä ja tuli sokeeksi. Sitten suomut putosi silmiltä ja sitten näki niin kuin Herran Jeesuksen, jota hän aikaisemmin vainosi. Siinä on niin kuin jonkinlainen verho siinä edessä, että tämmöinen este. Että kyllähän se Raamatun kohta roomalaiskirja 1.18, missä lukee, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä, kun hänen tekojansa tarkataan, niin että hänen viisautensa tulee niissä näkyviin. Niin
että ihmisellä ei ole mitään, millä itseä puolustelee, jos ei hän sitä näe. Eli toisin sanoen joku menee taivaan portille ja sanoo, että Jumala, että kyllä mä olisin uskonut mielelläni sinua, jos olisit antanut jonkun pienen vinkin olemassaolostasi. Se ei niinku käy enää, vaan heillä ei ole mitään, millä itseä puolustelee, jos he ei näe tätä luomisen todellisuutta, joka meille avautuu, kun menemme keväiseen metsään ja katselemme, kun kukat kukkii ja linnut lentää. Niin se niin kuin huutaa luojasta. Mutta jotkut näkee sen, niin kuin, että tuossa on vaan alkulihaliemen tuotosta tuolla, joka kukkii ja laulaa ja on kaunista. Että tää on niin kuin kaksi. Jos sulla on mä oon sanonut, että meidän pitää ottaa nämä Darwin silmälasit pois ja sitten pistää nämä Jeesus silmälasit silmille, niin sitten me ruvetaan näkemään nämä jutut. Että heillä on Darwin silmälasit, he näkee kaikki niin kuin darwinismin läpi ja tulkitsee kaikki sen läpi. Että siinä on joku tämmöinen suomut silmillä tai väärät silmälasit silmillä. Mutta tässä on joku mysti. Raamattuhan puhuu, että sokaiskoon heidän silmänsä ja tukkikoon heidän korvansa. Tällaisia, niin kuin, että se on niin kuin tavallaan heiltä niin kuin peitossa tai pimennossa. Että se on sääli, mutta siinä pitää niin kuin rukoilla, että Herra niin kuin poistaa sen esteen, mikä siinä voi olla. Että mä kirjoitin 10 vuotta sitten semmoisen kirjan kuin Noituuden paluu lääketieteeseen, jossa mä käsittelin näitä hengellisiä esteitä ja salatieteitä ja okkultismeja, jotka voi niin kuin ihmisen vangita tiettyyn ajatuskuvioon. Ja mä kirjoitin sen kirjan ja se nostatti sellaisen myrskyn, että multa revittiin melkein silmät päästä sen takia. Ja hyvin voimakas reaktio. Ja sitten mä ajattelin, että mitä mä menin tuommoisen kirjoittamaan, kun ihmiset niin kuin rupesi vihaamaan mua. Mutta sitten tuli yksi juutalainen kaveri meidän seurakuntaan ja sanoi mulle, että Pekka, että kiitos siitä kirjasta, että mä luin sen ja se vaikutti muuhun niin kuin olisi löytynyt halolla päähän. Mä tuli heti usko. Hän oli nimittäin sotkeutunut kabbalaan ja tuommoiseen okkultismiin. Ja kun hän sanoutui siitä irti, niin tuli just usko. Että se poistui se, niin kuin se este. Hän tajusi, että mikään on sotkeutunut. Ja mä oon erittäin huolestunut Suomen kansasta tällä hetkellä. Koska mä esitän teille vaikean kysymyksen, että mikä kansa maailmassa tällä hetkellä on se kansa, joka eniten meditoi ja joogaa? Se on Suomi. Se on paha juttu. Lapsi joogaa, äijä joogaa, äiti joogaa, mitä tahansa joogaa. Sehän sitoo meidät tällaisiin itämaisiin oppeihin. Se on äärimmäisen vaarallista. Mä tapasin miehen, joka on kirjoittanut kirjan Gurun kuolema. Kuka on lukenut Gurun kuolema? Hyvä kirja. Kertoo intialaisesta gurusta, joka oli melkein saavuttanut sellaisen tavoitteensa, eli täydellisen poissaolon. Niin sitten tuli uskoa, niin se luennoitu on Suomessa niin parikymmentä vuotta sitten yhdessä seurakunnassa, niin mä kysyin siltä ihan tahallani, niin että kaikki kuulijat sai kuulla, että mitä mieltä Herra Guru on tästä kristillisestä joogasta ja meditaatiosta, niin sehän melkein hyppäsi kattoon se vihastus ja sanoi, että ei kuulu harrastaa, että tämä on niin kuin hindun Kristus ja tie sinne, että kristitty ei voi näitä harrastaa, se tappaa. Se kuivattaa rukouselämä. Ja mä olen sen huomannut, kun mä kirjoitin ton kirjan, niin muhun otettiin paljon yhteyttä ja ihmiset kertoi kokemuksistaan, mitä kaikkea ne on kokenut näiden juttujen avulla. Ja mä olen itsekin ollut siellä. Kun mä olin ateisti, niin mä harrastin myös joogaa. Ja lopetin sen heti välittömästi, kun mä tulin uskoon. Ja mä tajusin, että toi on jotakin aivan täysin vierasta, jota ei voi suositella. Surullista on, että Helsingin seurakunnissa on nyt aloitettu tämmöinen kristillinen jooga, mikä on täysin niin kuin valitettava juttu. Kaikki ei pidä näistä jutuista, kun mä arvostelen tätä joogaa, mutta monet niin kuin vihaa sitä, että arvostelee, mutta mä oon pakotettu sen sanomaan, että en mä voi muuta kuin sanoa sen, minkä mä koen, että pitää sanoa. Siitä on aika raskas puhukin, että mä pidin joskus siitä luentoja, mutta mä en mielelläni pidä siitä, koska tulee niin hirveä painostus, kun näistä puhuu. Minulla olisi yksi kysymys. Ensin se filmissä, kun mainittiin, että ilmakehästä on 78% tyttöä, 21% happea,
sitten 1% hiilidioksidia, mutta ei sitä niin paljon ole. Ei ja olekaan. Koulu sanottiin, että se on 0,04 tai 0,03. Mikä olisi hiilidioksidin vaikutus, jos se olisi noin paljon, että se olisi 25 kertaa enemmän? Joo, siinä oli... Se on vaarallinen kaasu. Joo, se on oikea luku on noin 0,35, se on aivan oikea havainto, mutta tällaisissa filmeissä usein niin esitetään asiat suuruusluokkina eikä mennä desimaalin sadasosiin, että se on se selitys. Kyllä nämä kaverit, jotka sen filmin on tehnyt, tietää mistä ne puhuu, mutta siinä ei yleensä mennä kovin moneen desimaaliin, että sun havaintos on aivan oikea ja lukukin, jonka esitit, oli oikea, että se on sellainen 0,35%. Niin, ja mikä on sitten hiilidioksidin vaikutus, jos on liian paljon ilmakehässä? Silloin tulee hengitystiheinen ja näin edelleen. Silloin tulee tämä kasvihuoneilmiö voimistuu, eli napajäätiköt sulaa ja lämpötila nousee ja tulee erittäin suuria ongelmia. Ja se saattaa olla edessä, jos tätä hiilidioksidin ylituotantoa, mitä nykyään on, ei saada kuriin. Että se on vakava ongelma. Mutta toi johtui toi ihan siitä, että tämmöisissä dokumenteissa niin ei mennä... hyvin monen desimaalin tarkkuuteen, mutta hyvä, että huomasit, että asia, havainto oli aivan oikea. Ja se, mikä tässä oli tärkeä viesti, on se, että pääasiassa se, mikä tätä hiilidioksidin määrää säätelee, on laattatektoniikka, eli mannerlaattojen liikunta, vulkaaninen, tuliperäinen toiminta ja sitten meren puskurivaikutus, että se, nämä yhdessä pitää sitä ja ihmisen käytös, mitä hän nykyään harrastaa, niin kyllä tilan aiheuttaa vakavan uhkan. Mutta toisaalta niin maapallo on niin kuin termostaatti, että se on kyllä silleen rakennettu, että se kestää näitä heilahteluja aika paljon. Ja jos tulee tällaisia isoja tulivuoren purkauksia, niin sitten voi kuitata sen lämmön hiilidioksidin aiheuttaman lämmön nousun sillä tavalla, että se aiheuttaa sitä kylmenemistä taas mantereiden päällä. Että se toimii niin kuin termostaattina tämä maapallo. Siinä se vaara onkin, että tässä filosofisessa ajattelussa, että kun mä olen aivan varma siitä, että darwinismi kaatuu samalla kuin kommunismi, että se tapahtuu väistämättä näiden seikkojen perusteella, mitä mä oon joitakin tässä esittänyt, mutta mitä tulee tilalle sitten, kun darwinismi kaatuu? Kommunismi meni, seuraavaksi menee darwinismi. Niin mun pelkoni on se, että tulee tilalle panteismi, eli ruvetaan palvomaan luotua enemmän kuin luojaa, eli pidetään maapalloa tämmöisenä äitimaa Gaia-planeettana, joka niin kuin on elävä organismi tai elävä eliö, ja ruvetaan palvomaan sitä. Maata, kuuta, aurinkoa, tähtiä. He palvoivat taivaan joukkoa, niin kuin Raamatussa varoitetaan. No, tämä on mun henkilökohtainen näkemys siitä, että mitä tulee darwinismin tilalle, siis luonnon palvonta. Mutta se on johtopäätös, jonka mä oon itse tehnyt. Että toivotaan, että Herra tulee sitä ennen, ettei tarvitse nähdä sitä vaihtoa. Oliko Noan arkissa dinosauruksia? Noan arkissa oli varmasti dinosauruksia. Dinosauruksiahan väitetään, että siellä olisi 3000 tai enemmänkin lajeja, mutta nyt on käynyt ilmi, että niitä fossiileita on tulkittu väärin silleen, että on ollut nuoren ja vanhan dinosauruksen luita ja niistä on kaikista tehty lajeja. Että niissä lajeja oli ilmeisesti suht koht vähän ja niistä tarvitsi ottaa vain nämä dinosaurusten niin kuin perusryhmät tai heimot mukaan arkkiin, että ne mahtuu sinne hyvin ja sitä isointa brontosaurusta ei sinne tarvinnut ottaa, vaan se on ne pieni. Suurin osa dinosauruksista ne oli tosi kanankokoisia. Dinosaurushan kasvaa, niin kuin se ei lopeta kasvamasta, että se kasvaa ja kasvaa niin kauan kuin ruokaa on tai luut kestää. Että kyllä niitä oli arkissa, koska Jobin kirjahan on kirjoitettu varmasti vedenpaisumuksen jälkeen ja siinä on tämä kuvaus dinosauruksesta, mutta niin sitten vähitellen hävisi ne dinosaurukset. Ja kyllä, niin kuin tämänkin puheen aikana on kuollut sukupuuttoon ainakin 20 lajia. Koko aikahan niitä kuolee sukupuuttoon, mutta uusia ei tule. Mutta tuohon mä olen aika seikkaperäisesti vastannut tuossa kirjassani dinosaurusten arvotus ja Raamattu. Dinosauruksesta olisi kovin paljon muutakin sanottavaa ollut lentoliskoista ja joutsenliskoista ja muista, mutta aikaa ei anna siihen mahdollisuutta, mutta tuossa dinosauruksen arvoitus ja Raamattu kirjas on niin menty tähän problematiikkaan syvemmälle. Kun Jumala on ikuisesti ollut olemassa, iäisyydestä iäisyyteen, ja tämä meidän Raamatun luomiskertomus, niin se on nyt sanottiin noin 6000 vuotta sitten tapahtunut tämä maailmankaikkeuden luominen tähtineen ja maapalloineen.
niin eikö tuota voi ajatella sitä niin, että jo ennen tätä luomista niin on ollut luomakuntia, jotka ovat hävinneet Jumala, koska hän on ikuisesti ollut olemassa. Sitten jos tämmöisiä aikaisempia luomakuntia on ollut olemassa, ne on sitten kadonneet, niin tämmöisestä on voinut jäädä niin kuin saatana, koska tuota käärme oli sitten siellä paratiisissa jo tuota, saatana meni käärmeeseen, niin tuota, se oli jo siellä olemassa. Voisiko se olla, että tämä saatana ja sen lankemukset ja kaikki, ne todistaisivat jo aikaisemmasta luomakunnasta, mikä tämä nykyinen? Joo, toi on se niin sanottu gap-teoria, joka oli aikanaan hyvin suosittu ja edelleenkin aika monissa kristillisissä piireissä, että Raamatun ensimmäisen jakeen käännös, sestä, että se sanotaan, että maa oli autio ja tyhjä, niin se on käännetty maa tuli autioksi ja tyhjäksi ja siinä välissä on sitten ollut miljoonia vuosia, mutta mielestäni tätä aputeoriaa ei tarvita ja se ei ole sillä lailla raamatullinen. Mä olin tätä asiaa käsitellyt perinpohjaisemmin semmoisessa kirjassa, kun mä kirjoitin 20 vuotta sitten, kun Unohdettu Genesis, jossa mä kommentoin tätä ensimmäisen Moosiksen kirjan näitä alkulukuja tarkemmin, että sieltä voi katsoa. Mutta kysymys oli siinä mielessä hyvä, koska vielä hyvin pitkään niin kuin monet kristit niin kuin tulkitsi tämän tällä lailla, ja se on se alkuteoria tai gap-teoria, mutta siihen ei nykyään mielestäni tarvitse enää mennä, koska nämä voidaan johdonmukaisesti selittää sen mukaan, mitä Raamatus tällä hetkellä oleva historiallinen tarkka kuvaus edellyttää, että se on ongelmaton. Onko Pekka Reinikainen koskaan parantanut sairaalta lääketieteen avulla, tai oliko se loppupeleissä Jumala, joka paransi? No, kyllä Jumala parantaa sairaita. Jeesushan paransi sairaita. Hän sanoi, että jos ette usko, mitä mä puhun, niin uskokaa kumminkin näiden tekojen tähden, että mä oon Jumalan poika. Siinä oli semmoinen tarkoitus. Muistan yhden tapauksen. Mä olin tuossa ylilääkärinä yhdessä yksikössä ja hoidin semmoista 350 ihmisen kotisairaanhoito-osastoa. Mä tein paljon kotikäyntiä kerran viikossa, kävin ehkä 10 käyntiä. Meillä oli sellainen kotona yksi potilas, jolla oli erittäin vaikea psoriaasis. Se oli tosi paha. Pahin, mitä mä oon koskaan nähnyt. Ja mä ajattelin, että mähän olen hyvä ja taitava ja mainio lääkäri, että mä parannan toi ja pistin kaikki salvat ja metkut ja muut. Ja sehän vaan paheni. Ja sitten kävin siellä ja mä ajattelin, että ei tästä tule mitään. Että mä lähetän tämän ihotautiklinikalle, että täytyy heittää pyyhekehän, että en minä tätä hallitse. Ja mä kirjoitin lähetteen sitten ihotautiklinikalle tämän psoriasiksen takia. Sitten samana päivänä oli meillä tuo esirukousilta tuolla Munkkivarren kirkossa, tämä Ulla-Kristiina Sjömanin esirukousilta, joka on 40 vuotta toiminut joka toinen tiistai. Niin mä panin sen sitten siellä niin kuin esirukousaiheeksi, että kun laitetaan tämän miehen, tämä psoriasis, tänne esirukousaiheeksi. Sitten meni seuraavana päivänä töihin, niin kotisairaanhoidon osastohoitaja tuli sanoa mulle, että Pekka, kuule, että mitäs me tehdään tuon sanotaan vaikka Erkki, ei sun hänen oman nimensä, mutta mä käytän toista nimeä, kun lääkärit ei saa kertoa potilasasioita, niin mitäs me tehdään tuolle Erkin lähetteelle, kun se psoriasis on hävinnyt? Mä sanoin, että ei se ole mahdollista, mä menin heti kattoon ja että menin sinne ja kattelin silmät pyöreänä, niin toden totta, se oli kuin vastasyntyneen vauvan iho, että se on mitään. Ajattelin, että mitä Herra täällä tarkoittaa, ensinnäkin osoittaa mulle, että sä et kuule poika osaa mitään, että minä tässä olen se ylilääkäri, etkä sinä. Ja sitten toinen juttu on, että tämähän on todistuksen paikka. Ja sitten meillä oli joka viikko sinne kokoon, missä oli kaikki kotisairaanhoitajat, parikymmentä henkeä, niin mä sitten todistin niille tästä parantamisihmeestä. Mä ajattelin, että tämä on todistuksen paikka, tästä todistetaan. Kyllä Jumala parantaa, mutta Jumalalla on niinku sellainen tarkoitus siinä. Niin kuin tässäkin oli tarkoitus todistaa. Ja kyllä Raamattu suosittelee lääkäreitäkin, kun sanoi, että eivät terveet tarvitse lääkäriä, vaan sairaat. Että eihän mulla olisi muuten mitään hommia. Kyllä te lääkärissä voitte käydä. Joku sanoi, että Jumalalla on niin kuin, Jumala voi käyttää myös lääkärin kättä, mutta rukoikaa niiden lääkäreiden puolesta, että ne niin kuin
tekee oikeita diagnooseja ja se on vaikea toi lääkärin homma, että mä oon tehnyt sitä 35 vuotta kokopäivätoimisesti ja ei se mitään helppoa ole ja siinä pitää olla tosi huolellinen ja tarkka ja tehdä parhaansa ja eikä kaikki ongelmia pidä kuvitellakaan, että itse pystyisi ratkaisemaan, mutta rukoillaan toinen toistemme puolesta. Se on hurjan tärkeä asia, että rakkaudellahan me ihmisiä voitetaan, että eikä moittimalla, että vaikka kuinka niin kuin tulisi haukkuja ja unta tupaa, niin käännettäkää se rukoukseksi se asia. Että ei tarvitse vihata toisillaan, me rukoillaan ihmisten puolesta.